No niin, tervetuloa taas ystävät hyvät Ranskaan ja tossa kävin karhottamassa sen isoimman ruohopellon, sen mistä tehdään rehua, ja nyt pitäisi sitten ottaa tuo pöyhin tuosta mukaan ja käydä pöyhäsemässä noin kaksi peltoa tosta pois, että saadaan sitten heinää. Se jäi se pumppukärryihin kiinni. Ja taas näin päin. Mut toi meni oikein hyvin toi karhotus. Onhan se vähän aikaa vievää tollasella pienellä karhottimella, kun on tottunut vähän isompiin, mut ois se voinut mennä paljon huonomminkin kuin mitä luulin. Siinä nyt ois sitten paalattavaa jonnin verran, ja tästä tulee sitten vähän lisää paalattavaa, ja levitetään toi pöyhin tohon, käydään samalla laittamassa portti kiinni, niin ei sitten jäädä jumiin siihen. Pistetään laitteet päälle ja aletaan lennättämään vähän ruohoa, ja vetää sitten sen jälkeen tuossa karhottimella. Sen jälkeen mut tosiaan edellisessä jaksossa saatiin jokunen tonni rahaa. Minun pitää tän jälkeen niin lähteä karhottamaan se tierinpelto. Kun on saanut nää karholle, niin käyn nekin sitten nykäsemässä samalla ne heinät sieltä. Niin saadaan sekin sitten pois päiväjärjestyksestä, ja saadaan siitä sitten se 5 tonnia tosiaan rahaa, niin päästään sitten ostelemaan sitä tai katsomaan sitä paalainta, mutta että vuokrataanko vaiko ostetaanko. Siellä on muutama semmonen vanha paalain, tai sitten jos haluu vähän modernimpaa, niin sitten meillä loppuu kyllä tehot kesken tästä traktorista, mutta tää nyt sit keskustella vielä sen kauppiaan kanssa, että mitä sillä siellä niinku sitten ois. On muutama semmonen halpa vaihtoehto sillä kuulemma siellä on, mutta en oo käynyt edes katsomassa nyt, että minkälaisia. Kyllähän toi Tierikin sanoi, että sitä saa sitä senkin paalaita lainata ihan vapaasti, mutta jotenkin myös tuntuu, että minä mietin nyt kanttipaaleja. Niitä on paljon helpompi käsitellä. Sit ostetaan paalipiikit ja loppuu se se puljaaminen noilla pihteillä, niin se ei oo kuitenkin, se ei oo teuo itteensä semmonen vaaleilla kikkaileminen, niin semmoista. Mutta joo, tossa olisi muutama naapurin auttaminenkin olisi mahdollista, mutta katsotaan, että ehditäänkö. Se voi olla sitten joskus illalla myöhään, kun ei enää mitään muuta ole, omia hommia, niin sitten on, mutta jotenkin minusta tuntuu, että tää on kyllä niin täystyöllistetty taas tää ukko täällä Ranskassa, että ei tästä niinku, se on ihan sama, että lähtikö sitä niinku sinne
Suomesta tänne Ranskaan lomailemaan, kun nyt ollaan niinku, ei olla nilkkoja myöten paskassa, vaan ollaan niinku kaulaa myöten paskassa ja hommassa kiinni, että se siitä lomasta, mutta minkä sitä luonteelleen voi, kun on tämmönen jyväjemmari syntyjään, niin sitä nyt ei vaan osaa olla pois sieltä pellolta. Sitä on sinne kanavallekin on kirjoiteltu sitä, että ei se vanha koira pääse karvoistaan, että pellolle tie vie, ja niin hän sinne vei. Ei siinä auttanut vastaan pyristellä. Se ois sit tullut vaan jotenkin vaan väistämättömänä eteen se, että pellollehan tässä mennään, ja niinhän siinä sitten mentiin, ja täällä sitä nyt sitten ollaan, mutta nyt on niinku tää pelto on pöyhitty, sit pöyhitään toi pienempi ja ruvetaan karhottaa sitten. Mut joo, nähdään siinä vaiheessa, kun on saatu kaikki karhotettua, niin mitä me tehdään sit sen paalaimen kanssa. No niin, se olisi nyt Tierille paalit sitten tehty. Ja ne on niitä tuli 13 vai 14 heinäpaalia tuolta. Ja ne oottelee nyt tuolla pellolla, ja Tieri sanoi, että se hakee ne, sit kun se on saanut ne kylvöt tehtyä, niin se hakee ne sitten pois. Mutta se maksoi mulle 4900 niistä 4 tonnia noista kaikista paalaamisista, ja sitten 900 siitä sen kääriän vuokrasta. Mutta mennään myönnyt tonne kauppaan. Käydään katsomassa sieltä, että löydettäisikö meille sitä paalainta. Et nyt meillä on 22 tonnia rahaa. Tili näyttää paljon paremmalta kuin äsken. Tai silloin tänä aamuna esimerkiksi. Meidän pitäisi tosiaan vuokrata se ruisku. Minä mietin sitä, että jos minä ottaisin sen ruiskun, vuokraisin itse ja sitten ne aineet, ja sitten mietin, että tekisin tai otetaan tuon Tierin kanssa yhdessä se ruisku, niin ehtis sitten ruiskuttaa senkin pellot sitten rikkaruohoista pois, niin ei olisi niitä sitten siinä kummallakaan sitten riesana. Mutta tää on kyllä hyvin toiminut tää peli. On kyllä makeen näköinen vehe. Mutta katsotaan tuolta kauppialta. Mitäs sieltä sitten löytyy? Me otetaan kuitenkin se, minä haluaisin sen kanttipalaimen. Täällä olisi tällainen John Deeren paalain. Otetaan siihen paalin arvoa. Otetaan John Deeren vanteella. Ja 12 960. Nyt minä luulen, että tälle tulee olemaan käyttöä. Noin. Otetaan se. Paljos meillä sitten mitäs nämä ruiskut sitten kustantaa? Meillä riittäisi näistä pienistä. Hardi on. Tää on 24 metriä. Ja vuokraus olisi 1500. No se ei hirveetä oo. Ja Kvarne 18 metriä. Se olisi ehkä parempi. Se ei olisi niin leveä.
Senkin saa muutettua. 18. Rikkakasvien pisteruiskut. Se pompsauttaa hinnan. Tosi se veisi paljon vähemmin. 3000. Periaatteessa, jos me otetaan se pisteruiskutus, niin me säästetään siinä, koska meillä menisi paljon vähemmän sitä ainetta. Mut joo, otetaan nyt kuitenkin toi paalain tosta ensin. Ei, tännehän se tuli. Siellä on lankaa. Ja ei muuta kuin käydään paalaamassa noin meidän ruohopaalit. Täällä on liikenneruuhka aina tässä risteyksessä. Päivinöin melkein voi sanoa, että siinä on. Katsotaan miten tämmönen meidän pikkunen fentti jaksaa sitten vetää tätä paalainta. Siellä on tierinpaalit on nätisti vielä paikoillaan. Katsotaan miten käy sitten teuvonpaalien kanssa. Toivottavasti nyt ei kukaan lähde ohittamaan just kun käännytään tänne. Avataan paalain. Tää on siinä mielessä hyvä tää kanttipaalain, että ei tarvii paljon pysähellä. Minkäs kokoisia paaleja me muuten tehdään? Ettei vaan oltais tehty nyt liian isoa paalia. Se pitäisi aina laittaa tuo paalikoko siihen sitten ennen kuin alkaa. Kas tän on tällaiseen paikkaan lyönyt nyt? Päästiin myös sieltä onneksi. Taitaa tulla liian iso paali kyllä meille nyt. No en tiedä. Tässä oli 6500. Tuli se liian isona se ensimmäinen. No katsotaan. Sitten jos se on liian iso, niin myös syötetään se sitten noille meidän lampaille tuolla ensin, niin se ei jos ei se mene siitä kärjestä läpi sitten, niin tiedetään sitten, että syötetään ainakin se sitten noille lampaille ruohona ekana. Nyt huomaa, kun ylämäkeen mennään, että miten tää meidän traktori jaksaa vetää, mutta
Tosiaan se kauppias sanoi, että 17 tonnia, kun se oli, että sit saatais 50 heppaa lisää tähän, niin johan alkaisi tapahtumaan. Mut nyt ainakin tällä hetkellä niin mennään kyllä näillä, ei aleta niinku sen liiemmin vielä henkseleitä paukuttelemaan. Ihan mielenkiinnosta ota, että kuinka monta paalia tästä tulee. Kyllä tästä jonkun verran paaleja tulee tästä pellosta. On kuitenkin maassa on 5 tonnin paaleja. Näitä on 6 tuolla, eli tossa 8 on tullut nyt ulos sitten. Ja eka rundiakaan ei ole vielä tehty, niin aika hyvä määrä tulee. Ja nopeasti. Sitten tietysti menee siinä jonkun verran aikaa, kun näitä aletaan keräämään tuonne Kääriälle näitä palmia. En vaan tiedä, että mihin kohtaan minä sitten nämä laittaisin. Periaatteessa nämä vois käärästä tähän pellolle. Toisaalta vois laittaa tonne suojaankin nää, mut no sen näkee sit kohta, mut pistetään sportit kiinni siksi aikaa, kun mut joo, vielä paalailen näitä ja nähdään sit ihan kotvasen kuluttua. Nonni, nyt ois kaikki paalattu ja 27 niitä tuli yhteensä muistaakseen. Se on aika hemmetin hyvä määrä. Ajatella, että ne on kuitenkin, on oikeastaan 26, se on se, yksi on se isompi. Mut 26 paalia. Jos me ei oltais tehty muuten sitä isompaa, meillä olisi ollut 28 paalia. No, se on semmoista. Mut siis ajattelen silleen, että ne on 5000 litran paaleja, niin sehän on 26 on jo 130 000 litraa, niin se on aika hyvä määrä rehua. Riittää kyllä pitkälti niinku talveksi, että ei tule siitä mitään ongelmaa. Pistetään tää paalain nyt jonneen parkkiin. Me voitais ajaa se tuohon ja sit me voitais oikeastaan vaikka niinku vähän käärästä noita paaleja. Saatais ne nyt vähän niinku tekeytymään. No, mahtuu se tuohon äkeen eteen. Vähän loppuu meidän tilalta niinku tila niin sanotusti. Nyt meidän pitää ottaa sit meidän... Ai mut eihän meillä eipäs keräilläkään niitä vielä, vaan otetaan tuo meidän karhotin täältä. Meillähän ei ole niitä paalipiikkejä. Eihän me niitä noilla paali
pihteillä me ei oikein saada noita kanttipaaleja liikkumaan mitenkään. Mutta me voitais karhottaa nyt nää heinät. Ja toi tulee tolle puolelle, niin lähdetään tältä puolelta karhottamaan sitten. Pistetään tuohon ja vetään mahdollisimman reunasta. Jos sinne vaikka on jäänyt jotain heinää, niin se välillä lennättää tuo pöyhi sitä vähän kauemmas, niin otetaan sitten mahdollisimman paljon talteen. Samallahan me sitten periaatteessa kun haetaan se ruisku, niin sitten voidaan silloin käydä vaihtamassa noin meidän paalipihitkin paalipiikkeihin, niin sit päässään niin vähän paremmin tätä hommaa työstämään. Toi on naapurin tonttia. Siinäkin on muuten myynnissä tilaa, mutta en oo yhtään kattonut minkä hintainen ja mitä siellä on. Joku sanoi, että siellä on niinku lampaita, tai lammasfarmi, mutta ei siellä kyllä mitään lampaita näkynyt. Mun pitäis käydä muuten katsomassa noin meidän lampaatkin tuolta pellosta, että miten ne siellä pärjää. Ja voitais melkein tämän pellon jälkeen käydä vilkaisemassa ja että mitä niille niinku kuuluu. Noin, eka rundi on takana. Käännetään ympäri ja lähdetään toiseen suuntaan, niin saadaan sitten tommonen sopivan kokoinen karho tohon. Noin. Nyt ei liian lähelle nyt se menee kyllä lähelle. Mä en tiedä, että päästäänkö me. Minun pitää varmaan kääntää se sieltä pois, kun me ei sit päästä tuolla paalaimella niin lähelle aitaa, että se tuottaa sit siinä vaiheessa ongelmia. Nääkin me taidetaan tehdä niitä pienempiä, niin sit ne on ehkä kevyempi kuljettaa tällä meidän traktorilla sitten, kun ne painaa vähän vähemmän noin heinäpaalit. Tuot voidaan ottaa vähän enemmän, kun sinne oli jäänyt tommonen jonkunlainen hauki vähäsen tuonne. Mut kyllä tästäkin aika paljon tulee heinää, sanon jo sanoneen. Kyllä minä veikkaan, että tästä heinästäkin tulee semmonen 20 paalia näistä kahdesta pellosta. Olen melkein varma, mutta että ei meillä talvella kyllä ruoka lopu kesken, että veikkaan, että riittäisi enemmällekin eläimille. Periaatteessa voisi katsoakin, jos jossain vaiheessa saisi vähän sen verran rahaa, että voisi kysellä, että olisiko jollain jotain eläintä sitten, lehmiä tai lampaita lisää, mutta mennään nyt ainakin vähän aikaa näillä, mitä meillä nyt on. Ei ruveta ahnehtimaan, ettei käy niinku Teuvolle siellä jokihaarassa, että rupeaa olemaan 1000 härkää ja 1 000 000 possua. Ja no ei nyt 1 000 000, mutta 1 000 000 lainaa. Mutta jo ei, sitä varten ei muuten Teuvo lähtenyt karkuun, että kun Teuvolla on lainoja vähän se. Mutta kyllä Teuvo ne huolehtii ne Suomenpään raha-asiatkin siellä. Että ei Teuvo on rehellinen mies.
toi siitä käännetään ja vähän lähti siitä, mutta ei haittaa mitään. Mutta on se vaan pakko sanoa, että on kyllä tää Fentti, tää on nautintoraktori kyllä vetää tää on kyllä hieno laite. Pakko se on myöntää. Että melkoinen onnenpotku kävi minulla. Tällaisen sain niinku meille tänne ihan vähän niinku vahingosta. Sitten pistetään tuohon yksi karho. Tää vaikuttaa vähän pieneltä tää. Ei tässä siis silleen, kun sä ajat 2 kertaa, niin kyllä sä saat aika leveän välin tuosta kyllä vedettyä tällä sitten tuohon poikki. Peruutetaan tänne ja sitten lähdetään tänne suuntaan vetämään. Niin. Et onhan niitä vielä pienempiäkin, mutta ei nyt paljon, mutta tää on ehkä ihan sopiva, koska nämä pellotkaan ei ole mitenkään niinku järin valtavia, niin se ei tarvi niin valtavia koneitakaan, niinku mitään perhosleikkureita, niin ei olisi mitään käyttöä tässä Teuon vanhan tai Suomessa olevilla niittokoneilla, niin ei tekisi yhtään mitään täällä. Se olisi yksi pyyhkäisy ja se olisi siinä sitten koko pelto käytännössä. Pitäisikö meidän tehdä tälleen, että tosta ylös ja käännetään tänne. Ja tosta tonne ja laitteet päälle ja morjentes. Noin. Oi. Loppu sit saadaan sitten paalaimella noukittua varmaan. Sitten tuosta taas päälle ja toho. Noin. Nyt meni vähän väärinpäin, mutta ei se ehkä haittaa. Tulee vähän pienempi sitten Mitäs myö muuten tälleen tein? Ei kun joo. Pistetään tuonne
Miten se näyttää niinku tuossa olisi, mutta ei siinä kyllä oo. Se vähän hämää tuo. Noniin, nyt on kaikki karhotettu, heinät. Ja olisi aika ottaa sitten sopiskohan tää meidän karhotin tohon pöyhimen viereen. Hyvä, saatais tännekin vähän tilaa. Vähän se pitäisi toi pöyhin olla ehkä tuolla reunamassa. Ehkä se tuohon sopii, jos se siihen. Vähän se jää toisen päälle, mutta ei se varmaan. Siirretään vähän pöyhintä. Saataisiko me sitä siirrettyä pikkasen tohon reunempaan. Noin, nyt ne on siinä sulassa sovussa. Ja otetaan toi paalain tosta ja paalataan noin heinät. Heinät paalataan ja paalataan ensin tää meidän tää pelto täältä ja sovitaanko me tästä. Aika hyvin ollaan kyllä onnistuttu välttämään portteihin kiinni jääminen, ainakin tähän mennessä. Tietysti nyt varmaan jäähän tohon kiinni, mutta pistetään tosta laitteet päälle ja ei muuta kuin vähän sinne saattaa jonne jäädä. Tuo on vähän huono toi pöyhi siinä mielessä. Siihen olisi pitänyt ottaa se, tai se pystyisi tuolla kaupalla vaihtamaan siihen sellaisen levyn, että se ei lennätä sitä pöyhittyä heinää niin kauas. Kun nyt tässä varmaan käy silleen, että se lennättää vähän sitä heinää tonne vähän niin kuin aidan toiselle puolellekin, mutta ei se ole niin justiis. Katsotaan muuten ensimmäinen paali, että onko se heinää vai ruohoa. Sitä en muu tajunnut katsoa tuossa, kun se pyörähti käyntiin. Se näkee sitten, kun ensimmäinen paali tippuu tuohon tonttiin, niin olisi kova, jos näitäkin tulisi sellainen parikymmentä, niin sit meillä olisi aika hyvällä mallilla olisi katsotaan mitä se sanoo tuo. No se on ruohoa. Se pitää muistaa sitten käydä lyömässä tuohon. Katoiks minä ihan oikein? On se ruohopaali. Joo. Minä luulin, että minä katsoin tälleen, niin se näyttää ihan ruohoa, mutta ei se. Minä vähän ajattelinkin, että siitä tulee ruoho. No ei se haittaa. Sitten niitä tuli 28, kun niitä tuli sitten sieltä. Nyt ollaan vähän pulassa. Sitten me päästään täältä ympäri. Tää on niin. Meidän pitää ehkä tehdä tälleen. Kokeillaan. Saataisiko tästä käännettyä ympäri tää laite? Ilman, että ottaa kiinni mihinkä. Saatiin. Sitten peruutellaan tuonne. Saadaanko kaikki heinät mukaan? Se on sitten ihan toinen juttu. Ainakin melkein kaikki. Tohon jää pieni nökö.
Saataisiko myös se tälleen päin? No kyllä siitä taisi kaikki lähteä. Joo. Se on ammattimies kun on, niin kyllä homma toimii. Mutta on kyllä ilo paalata. Ei tarvi pysähellä sen kun ajelee vaan ja paalaa. Niin tää on kyllä elämää. Elämää ja elektroniikkaa. Nyt ei muuten oo, tuo paalilaskuri ei näy tohon. Käydään pistämässä tuo portti kiinni. Nämä on kyllä nopeat portit, kun ei ehdi alta pois. Tuolla pikkunäkö, mutta sinne voi jäädä kyllä helposti jumiin tuohon. Oi. Oi tosta. En tiedä yhtään monta paalia täällä on. 1, 2. Toi on ruohopaali, eli tuolla on 2, 3, 4, 5. 6, 7 tulee. Tuolta ehkä 8. No niin, joo, no. Tulee mitä tulee. Tulloo mitä tulloo. Mutta tää on tällainen paalailu ja heinien teko. Heinien ja rehun tekojakso, niin ja varmaan päättelen tän jakson tähän ja me nähdään sitten seuraavassa jaksossa, niin silloin on varmaan kaikki paalattu ja osa on varmaan käärästykin, niin kiitos kun kattelit ja nähdään taas sitten seuraavassa jaksossa. Tässä on Teuvo kiittää ja kuittaa.